Aluksi pieni kultakala oli hyvin pieni, eikä se edes oikeastaan näyttänyt kultakalalta. Päivä päivältä se kuitenkin muuttui isommaksi ja isommaksi. Se oli kasvanut sisarustensa kanssa suuressa akvaariossa ja oli onnellinen. Sen pieni maailma, joka oli alkanut munan sisällä, oli kasvanut suureksi ja oli täynnä elämää. Sillä oli monta sisarusta ja joka päivä sitä kävivät monet eriväriset silmäparit katsomassa. Vaikka kala ei kuitenkaan tiennyt, mitä nämä omituiset hahmot olivat. Eräänä päivänä akvaarion lasiin ilmestyi huurua. Kala meni uteliaana katsomaan, mitä kummaa oli tekeillä. Sitten huuruun ilmestyi pieni vaaleanpunainen piste. Kala yritti lasin takaa maistaa pistettä. Pisteen yläpuolella vilkkui 2 iloisesti kiiluvaa sinistä pyöreää silmää. Seuraavana päivänä ne iloiset vilkkuvat silmät taas palasivat lasin taakse. Pieni kala yritti taas maistaa pientä vaaleanpunaista pistettä. Se ei tiennyt, että pieni piste ei ollut ruokaa, vaan pienen pojan nenänpää. Pienen kultakalan elämä oli pian taas muuttumassa vieläkin ihmeellisemmäksi. Se ei vain vielä tiennyt miten tai miksi. Poika oli valinnut kultakalan sen kirkkaan värin vuoksi. Olet ainoa, joka on kirkkaan kullan värinen, poika huudahti. Noissa muissa on mustaa ja valkoista. Ne eivät voi mitenkään olla kultakaloja. Sillä kaikkihan tietävät, että kultainen kala on tietenkin kullan värinen.